Moroa. Eli se on Miksu täällä ja... Hei ruohot. Ja... Rasuri. Ja myös jääkaappi on myös täällä. Niin kuin aina. En aio palata kojumaan. Mitä ihmettä? Tässä on tällainen väli. Tuosta se jääkaappi pitäisi saada pois. Mitenkä se saadaan pidettyä? Vettekö se täältä vettä? No en minä sitä osaa. Pakasti. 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 Jahas. Eli eka video tässä. Ja niin. Että. Nyt se palaa. Moikka vaan. Heippa vaan.